mikä liian maalaista ollutkaan, kun ei ymmärrä romantiikan päälle mitään. Kun on tullut sen vilkas kumminkin toi Harri. Niin. Niin, kun sä pääsee haistamaan. Joo. Äiti, saaks mä? Joo, mä en katso. Toi Blackie veti se pää ja sitten katsot. Tarvii istua toisen pään päälle. Etkö nyt ymmärrä? Huomenna on tosiaan se auto käytössä, että sitten vaikka ne tänään kyllä mä luulen, että ne aika oikein päiviä rupeaa olemaan. Joo. Mutta sittenhän sekin voi olla, että vaikka ne tänään hölmöilisi, niin sitten jos huomenna tulee kato uudestaan, niin sitten vähän niin kuin... Niin se miettii kotona, saa pim! Ei! Niin! Jos sen Peetukin käy Riesa-Livassa, ei Peetun pojun kanssa siellä ympäri pihaa ensi tolkulla ja Heidi katsoi, että juna lähtee katsomaan ja sitten viidoin junassa. Ettei sit viittinyt siellä pihalla. Piti leikkiä ja juosta niin paljon. Tää on hauska. Teillä rupeaa vähän olla värikarvia. Joo. Joutsennosta niillä oli ihan umpiraukoja. Katsottiin just pikkuhiljaa taas näin. Räksät käy syömässä kaikkea noin punaiset viinimarjat ja muuta, mutta kun meillä on pakkaseissakin jo niin paljon, niin ei niitä tuu sit syödä. Ihana iso piha tässä on, vaikka tää on tämmöistä aluetta, että on niinku kuitenkin enemmän tällainen. Tosi kiva. Ja sitten kun sillä lailla, jos ei, silloin me muutettiin tähän, niin toi naapuri sanoi, että jos haluatte aidan, niin kyllä he niinku ihan siihenkin. Mut mun... Tuu tänne, tuu. Pikuten! Harri, tänne päin. Harri! Tänne näin. Niin on kumminkin pienempi, että on vähän tämmöistä avarampaa ja hyvin noin sillä lailla pysyy. Välillä täytyy ihan katsoa, että ei juokset tuota kasvimaata, kun se ei ole meidän. Nyt se ainakin yrittäisi tuossa naapurissa on toi karkkikarkki, Saksan se esy naapuri. Sehän on, silloin kun se oli joskus juoksuoulun alussa, se on vaan lähtenyt niin tähän lähelle. Niin. Hienovaraista vinnaista, tässä tää nyt olisi. Etkö ymmärrä?